Spike Masters on täällä taas. Tervetuloa seuraamaan Suomen kovimpien hauenkalastajien kisaamista. Luvassa on 6 jaksoa ja kalastetaan 3 eri vesistössä. Tänään me ollaan Paraisilla ja huomenna mennään sitten Suomen tunnetummilla haukivesillä eli Tammisaareen. Ja ylihuomenna kisataan, itse asiassa enpä kerrokaan vielä, koska se on yllätys myös kilpailijoille. Ennen kuin pistetään kisa käyntiin, niin käydään katsomassa mitä joukkueet meillä on mukana. Tänä vuonna kisaamassa ovat Shimano Juha Penttilä ja Pelle Set. Abu Garcia, Jani Karonen ja Leo Tuomi. Schwarzunker, Jani Haavisto ja Tomi Tikkanen. Ruoto, Janne Huhtanen ja Kalle Koivusalo. Gator, Mika Mujunen ja Ville Puustinen. Spike Mastersissa kalastetaan siis 5 suurinta haukea. Otetaan säännöt tähän väliin. Säännöthän ovat sellaiset, että 5 pisimmän hauen yhteispituus ratkaisee jokaisena kisapäivänä. Päivän pisimmän hauen saanut joukkue saa 1 lisäpisteen ja alamitta on 60 senttiä. Koko kisan pisteisiin lasketaan myös Big 5-pisteet, eli 3 päivän aikana jokaisen joukkueen 5 pisintä haukea lasketaan yhteen. Ja kilpailun suurimman hauen saanut joukkue saa vielä 1 lisäpisteen. Kilpailijoiden kisamenestyksiä ja kalaennätyksiä voit käydä katsomassa Kanal Outdoorin Instasta ja Facebookista. Nyt pistetään kisa käyntiin. Siellä ne on. Kaikki joukkueet on rivissä ja yksi joukkue puuttuu, eli sieltä on tulossa mysteerijoukkue. Onko se Nitro vai Powerboat, jompikumpi se? Veneen keula näkyy vielä, eli ei pysty vielä tunnistamaan, kuka on sieltä tulossa, mutta kohta kun se vähän kylki, niin varmaan teipeistä tunnistetaan se. Kovaa se tulee ja iso vene se ainakin on. Ja sieltä lähtöriviin kaartaa Team Westin. Eli Maikki Sarelin ja Hannu Vesaranta. Hyvät katsojat. Tänä vuonna Pike Mastersissa on mukana paikallinen mysteerijoukkue. Sen tarkoituksena on kirittää muita tiimejä yhä parempiin suorituksiin. Samalla pääsemme näkemään, miten paikallistuntemus näkyy kilpakalastuksessa. Mitä täällä tapahtuu? That was a mystery. Kana kun 5 vuotta sitten onkittiin samasta veneestä näillä alueilla, niin toivottavasti ei olla samoilla paikoilla tällä kertaa, koska ne oli ihan tyhjiä. Jos ei oo. Sänkee taas tuon katon. Mä oon mun kärkeä tuossa saman tien. Ja voin sanoa, ettei välttämättä ohjaa heitä. No kaikki menee tonne Sulttiin. Kat, ne on ainut paikat, missä on pohjoistuulipaikkoja. They have a nice boat. Yeah. Westin has a lot of money. They have. Mitä, eikö se kulje vai? Kato, elefanttiin pitää laittaa enemmän tehoa. Ja ennen kuin aletaan onkimaan, käydään läpi kumppanit. Pike Mastersissa messissä ovat Ruoto jo 7 kivijalkamyymälällään. Fisuun.fi, nuorten kalastusharrastusta edistämässä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Niin, hei, ekat heitot. Heitot lähtenyt ja otetaan tämmönen pikku välisteppi. Välisteppi tästä matkan varrella. Tiedetään tämmönen hyvä. Alko kilpailu ja katsotaan nyt miten tän vuoden Pike Masteri meillä menee. Leon kanssa ekaa kertaa tässä formaatit mukana ja on kyllä joo mielenkiintoinen ratkaisu tästä Apun tiimiltä jäi tuohon. Ei nyt mitenkään erikoisen näköinen reuna, ollaan siitä kyllä mekin joskus paloja saatu, mutta ei kyllä ehkä ihan A1-paikkoihin lukeudu tällä alueella. Ja ehkä siinä on Karosella ja Leolla joku tieto, mitä meillä ei oo. Niin. Siellä kävi jo. Me tultiin nyt ekalle kalapaikalle ja tää on tämmönen matala sisälahti. Tässä on jotain 1,5 metriä vettä. Vettä ja aika vitaikkoinen paikka.
Ja tässä on nyt salakkaa pakkautunut todella paljon. Ja täällä hauetsuja salakkaa, tuossa kävikin äsken pinnassa jo hauki. Ja tässä on nyt treeniaikana ollut aika paljon tosiaan tätä salakkaa, syövää haukea. Niin me yritetään niitä nyt tästä kalastaa. Aika pintakulkuisia vieheitä saa käyttää tosiaan. Se oli meidän viime vuoden ykkösmeestä. Sarlini meni sinne. Sieltä varmaan joskus tullut hyvin kalaa, mutta... Mystery team took our spots, I think so, yeah. And then we have also Gator, same. Same? Same. Gator, Abu, Garcia and Mr. Team. Same direction as us. And then we saw one team head down to just turn right to our starting spot. So, but we have another one. Päästiin pelipaikoille. Tehtiin niin pitkä siirtymä, että piti ottaa 2 pissataukoa matkalla. Todennäköisesti muut joukkueet on kalastanut 1.5 tuntia jo, mutta että eihän tämä tehokasta ole tämä venellä ajaminen täällä nyt. Mutta toisaalta niin nyt me ollaan vihdoin tähän päästy, niin meillä on semmoinen 400-500 metriä tuossa hyvää reunaa ja me tullaan tätä hinkkaa edes takaisin. Tässä taustalla kalastaa Team Shimano. Heidän aloituspaikka on tämmöinen sisälahti, missä on tosi samea vesi. Ja näyttää siltä, että toinen heittää tuonne kaislaa, hakee sieltä ihan matalasta haukea. Ja toinen heittää puolestaan vähän keskemmälle. Haravoidaan koko alue. Tämmöinen matala, tosi samea sisälahti, niin tämä on tosi tyypillistä tälle Paraisen keskustan alueelle. Täällä ei ole kirkkaita vesiä ollenkaan, vaan se on tosi samaa, että tässä ei ole näkyvyys varmaan kuin 10 senttiä. Tuossa kuitenkin pikkukalla hyppii pinnassa, että selkeästi on aktiivista kalaa, eli kalat hyppii siellä isompia, joko ahvenita ja haukia karkuun. We are closing up at the starting position. I'm going to start with a bait from Ulm, with a Pikecraft stinger on it. Easy to rig, easy to change the lead in the front, fish fast or slow. Caught some good ones on practice on this one, so let's hope. Mä aloitan tämmöisellä uudella Shimanon omalla swimbaitillä, Soul Swimillä. Tää on 23 senttinen suspending. Tää toimii tuossa harjoituksessa oikein kivasti, niin katsotaan, jos se vaikka toimisi nytkin. Haavi! Hyvä Hannu. Sä hyppäs Haavi! Hyvä! Siitä se lähtee. 12 senttinen Westin swimi. Siihen naukas ensimmäinen heitto. Ei 5 minuuttia ehditty kalastaa. Nämä on tärkeitä kaloja, että me saataisiin kortti täyteen tämmöisillä niitten nopeasti. Katsotaas, mikä täältä tulee. 82 senttiä. Hyvä. Tästä hyvä aloittaa. Oh. 12 senttinen Westin swim. Siihen naukas tosi raivokas terppi lähellä venettä. Tosi lähellä venettä. Tää on hyvä aloitushauki. Näitä vielä 4 lisää. Oikeastaan tähän paikkaan päädyttiin nyt ihan puhtaasti sen takia, että on molemmilla entuudestaan tuttu reuna, ja tää on meidän niin ykköspaikoille matkan varrella. Tällainen nopea pysähdys, nopea heittää tähän tuulikään. Tällainen, että jos saataan yksi iso kala tästä kortille matkan varrelta ja mennään sitten sinne meidän ykköspaikoille. Ihan kohta tää on jo koluttu, että meillä ei monta minuuttia tähän mennyt. Ja ihan vaan vaikka tyyppinä semmonen nopea heittone matkan varsipaikka, ja tästä voi iso kala yllättää. Ei tuhlannut montaa minuuttia tosiaan tän koppasuun, ja kerrotaan sitten. Se oli hyvä! Paikko! Se tuli. Se oli hyvä kala. Siel taas! Onko hyvä? Joo. Hyvä. Korkka. Uudella järki. Ei se iso. Ei. Hyvä niiti. On se, jäi. On. Yes. Tätä me tultiin tässä
paikasta hakemassa. Älyttömän tärkeä. Ihan tosi tärkeää. On magea, magea hauki. No, mä katsoin, että oli hienon näkö. Kato tota selkä. Joo, mä katsoin. 89. Oli 89. 89. Oh. Ja heti sä vaihdot Jerkin, niin kyllä. Uuden McTraceri. Eikö se ollut McTraceri, millä sä sait? Joo. Huutuus Jerkki. Tosi luonnollinen. Jatketaan tällä. Panna sinne nyt sateen tekijän. Alkaa tapahtua. Tässäkin veneessä jotain. Kokeilen nyt tätä meidän uutta 25 senttistä catfishia. Orange belly gold digger väris. Oranssi vatsa, vähän sameeta vettä. Jos toi häntä pikkasen ärsyttäis haukea. Nytkin tossa oikealla 15 näkyy tosi paljon lahnaparvia. Et kyllä vedet alkaa viileneen ja hauet tulee tänne tankkailemaan syksyllä. Tuo lahna on kyllä yksi niiden pääravintoa. Aika harvoin vaikka niinku on sitten lahnaparvia näkyy, niin ne on siellä seassa. Et just sit parhaiten on itse ainakin onnistunut, että heittelee niitä parvien reunoja, kun ne on siellä kytiksillä, mutta ei se nyt mikään salaisuus ole, että siellä missä on syöttikala, niin siellä on kyllä sitten kaloja tai haukia. Tarvitsi haukia? Otan vaan. Ei tarvitse bolti. Paljon 4 sekkaa aikaa. Näisin kauan mennyt tuolla värillä. Kumin kokoinen kala. Teka kala kortti. No, mutta on se korttikala. Ammun juu. Jee. Yeah. Oliko toka heitto tuolla hot burbotilla? Joo. No yllättävää. Kyllä. 7. Nice. Kiitti, moi. Vesi kun on vähän sameeta, niin sanoin, että isomman 35 senttiä. Kätti. Tää sama väri nyt tota, kun saatiin viimeksi tällä, siis viime kisassa, niin melkein kaikki meidän kisakala. Hot Burbot on tän nimi. Ruoto on tyystin erilaisella alueella, missä muut joukkueet. Sameaa vesi on täällä Sisälahdessakin, mutta jätkät kalastavat niiden ulkopuolella, missä näkösyvyys on paljon parempi. Joko se on 60 senttiä. Mä ajattelin, että me ottaa jopa haavikin jo esille. Se tuli hienosti. Tuli pitkän matkaa näkyy perässä, kun tuli hahmo siellä tuli perässä. 66 senttin. No niin. Siitä on hyvä aloittaa. Oh. Westinin pieni bultiisi Motor Oil Pike -värissä. Tää on kyllä tämmöisen kirkkoisen Jannella siellä. Joo, no, ei oo kyllä kovin iso kala, ei tarvi suorittaa todennäköisesti mittausta. Toimenpiteitä. Ei. Mutta joo, niin kuin olin sanomassa, Jannekin heittää tämmöistä rusehtavaa väriä. Onpa kyllä pieni. On. Miten tämä edes on voinut ottaa tähän uistin? Joo. Mutta rusehtavat tummat värit meillä tämmöisessä kirkkaassa vedessä toimii ainakin, kun pari päivää käytiin onkimassa, niin selkeästi kyllä parhaiten. Että ja tuntuu ainakin nyt heti lähtevän toimii molemmilla. Niin. Aika pieni hauki tällä katorin mustalla Jerkillä. Katsotaan, jos tässä kulmassa nyt olisi vähän isompikin. Tämä itse asiassa on tämän reunan nyt niin kuin ehkä paras paikka, niin toivotaan, että siellä nyt olisi isompikin. Vähän niin kuin oletin, että tästä se ainakin yli 80-senttinen kala saataisiin. Ei ollut vielä tuo. Viikko sitten, kun käytiin tässä vesillä pyörähtämässä, niin tästä tuli kyllä muutamia ihan hyviäkin kaloja. Joo, ja tosi sinänsä niin kuin pienimuotoinen paikka tässä. Että meillä on just toi syvempi reuna jatkuu tässä edestakaisin, niin tuossa ennen... Ja siellä on kalan taas. Ei ole kyllä mikään... Pienen näköinen on tääkin, mutta... Ehkä se on 60. Kyllä se 60. Joo. Joo, tuommoinen syvempi reuna molemmin puoliin ja sitten tähän tulee yksi kohta, missä vähän tasottuu toi syvyys, niin... Vähän matalempaan, niin... Siitä niitä kaloja näköjään Janne rupesi raukkiin. Kyllä. Mulle sopii paremmin toi syvempi reuna. Kyllä.
Joo, että se on niinku... Kyllä varmasti kortille menee, mutta... Taas tosiaan tuolla... Ei paranne irrottaa sitä sinne ilman jerkkiä, kun se menee tuosta silmästä läpi. Tätä harva silmäinen. Niin, sen verran on harvassa haavin silmä. Tää on just ja just 6-6. Taitaa olla 6-5. Ei ihan me 6-6. 6-5. Tultiin vähän tähän just ulospäin ja kirkasta vettä ongitaan, niin kyllähän noi niinku luonnollisen pohja ja rusehtavan sävyt on kyllä niinku selkeästi parhaimmillaan, että aika harvoin mikään oikein räikeät värit on niitä parhaita tämmössä vedessä, mutta sitten taas jos me tullaan tonne sisempään, mitä paraisillakin tosi paljon on, niin tota sameeseen veteen, niin kyllähän siellä on ihan parhaimmillaan niin tommoset Fire Tiger-tyyppiset sävyt ja oranssi erilaiset sävyt, että itsekin useamman tota yli kympin kala on oransseilla boosterjerkeillä aikanaan saanut tuolta paraisten sisälahdista, mutta kyllä se tota tällainen, jotenkin tämä kirkkaan veden onkin minä enemmän miellyttää omaa silmää nykyään, että siellä on kyllä monesti potentiaalia niin kuin saada enemmän semmoista metriluokan kalaa, mutta kyllä se välillä on vähän tuskastuttavaa jopa onkia sitä tota todella sameita vettä, että räikeitä uistimia ja sitten mikä itsellä niin kuin selkeästi siellä on auttanut kanssa, niin tarvii saada voimakas uinti siihen, että voidaan lisätä esimerkiksi tuommoinen spinnerbait armi, eli tota, periaatteessa niin kuin spinnerbaitin henkari tuon kumin päälle, jolloin saadaan selkeästi lisää värinää ja tärinää sinne veden alle. Ja nyt kun me oikein tiedetä tämän päivän moodia vielä, niin mä aloitan spinnerbaitillä, mä heitän tonne aika juureen ja Tomi aloittaa tuolla kumilla. Normaalisti ei mennä ihan näin lähelle oletettua kalapaikkaa tai ajetaan näin lähelle heti ensimmäisellä linjalla, vaan otetaan vähän irti ja heitetään sitä edustaa, mutta tässä edustalla nyt ei ole kasvillisuutta samalla tavalla kuin tuolla ylempänä sitten, niin sen takia ajetaan aika lähelle heti ja heitetään ihan niin, että pystytään heittämään juurta ja sitä kasvillisuuden juurta, kun tossa ei tosiaan kaislan jälkeen, se on aika tyhjää pohjaa. Mukava. Hyvä. Tule jo. Hyvä tikkari. Mä heitin justiin pitkän heiton, niin saat hoitaa toi. Hyvä tikki! Hyvä tikki! Tässä on muuten todella hyvä keskusta. Tai toi edusta kasvillisuus. Paljon se on? 6-6. Onko se niin pieni? Oh. Miksi sä otit noin pienen? No, peli auki kala. MacRupper perhe, Big MacRupper ja aivan ehdoton mun suosikkiväri. Pike. Ei, kaksi väriä, Pike ja Motorola on mun aivan ykkönen. Mysteerijoukkueena meillä on ekana päivänä Team Westin, missä on kipparinen Maiki Sarelin. Ja Maikihan kalastaa täällä paraisten vesillä sekä työ- että vapaa-aikanaan. Ja Maiki on yksi paraisten kalakoulun opettajista. Tiimikaverina Maikilla on Hannu Vesaranta, joka tässä on Paraisten kalakoulun yksi kasvateista. Hannuhan on siis valmistunut Paraisten kalakoululta ja Hannu tekee nykyään myös opaskeikkaa. Eli jos haluaa lähteä kalastaa haukea Hannun kyytyyn live-tekniikalla, niin siinä on varmasti paras opas siihen hommaan Suomessa. 12 senttinen vestin syvimi. Tästä ei mene niinku järkikalastus paljon helpommaksi. Tätä ei voi mitenkään uittaa väärin, koska tämä ui suoralla kelauksella, katkokelauksella, vapauitolla. Aina tulee nätisti sivulta sivulla. Vaikka tämä on 12 senttinen viehe, niin mulla on nyt tässä 2-0 koukut vaihettuna, vähän isommat koukut. Ei vaikuta siltikään mitenkään uintiin, tämä ei mene sekasi. Eli pieni viehe kestää silti iso koukut. Itse tykkään käyttää hauen kalastuksessa aina aika isoja koukkuja. Tässä on semmoista metrin vettä ja mulla on tässä nyt käytössä tämä sallomalli. Tämä tulee aika pinnas, mutta ei kestänyt hirveästi pysäytyksiä just sen takia, kun ollaan niin matalassa vedessä, niin tosi nopeata uittoa tuossa vidan päällä. Ja sitten kun se kovaan uittoon se hauki lyö, niin se tärppi on yleensä aika raivokas. Tää on hienoa kalastusta. Sitten vesi on vielä suht lämmintä, se taitaa olla tuossa aika lailla 15 kintaalla, vai oliko 14 tuossa aamulla, mutta 13,5. On Oho. Muuten jäähtynyt, se oli eilen vielä 16. Kyllä. Eli vesi on siinä noin karkeasti vielä 15, vähän alle.
Niin tää on vielä semmonen vedenlämpö, että se kala kyllä kestää nopeita uittoa. Sitten kylmällä vedellä niin harvemmin tämmönen niin sanottu raivouitto toimii, mutta nyt on vielä ihan hyvä vuoden aika siihen. Joo, mä laitan nyt siiman päähän astetta vielä pienempää jerkkiä, eli tämän meidän 10 senttisen swimin. Tämmöisenä hitaasti uppoavalla versiolla. Mä ajattelen, kun tässä tosiaan syönyt näitä salakoita, niin viehe saa mielellä olla pieni. Saattaa helpommin ottaa siihen, niin mä kokeilen nyt edestakaisin tämmöistä tosi pientä jerkkiä, että jos siihen ottaisi. Kala, ai, tippu hyvä kala. Niin, tämä ensimmäinen paikka, mikä nyt valittiin tälle päivälle, niin mä oon käynyt tässä nyt pari viikon ajan jonkun verrankin katselemassa tilannetta. Ja siis ihan sen takia, että tämä on niinku tämmöinen, just näistä salakka-alueista, niin tämän alueen ehkä parhaimpia paikkoja tähän vuoden aikaa. Tästä on niinku keskikoko kalalla on tässä aika hyvää. Ja tässä on aika paljon kalaa. Et sen takia valkattiin tämä paikka. Tämä on aika lähellä vielä lähtökohtaa, mistä startti oli. Et vähän pelättiin, että ne tulee muita. Ja vähänhän meillä oli tässäkin kilpa-ajoakin. Mutta meidän kaksi kilpailijaa jatkoi sitten matkaansa. Tultiin nyt aika ulos Isoselän ääreen. Ollaan aika ulkosaaristossa nyt. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin aika jylhää on maisema, että aloitetaan tällaista kivikkoisesta rakkolevän reunasta ja kohta alkaa tulla heinikkoa ja enempi kasvia ja vähän matalampaa vettä. Et aika tyypillisiä syyskuun paikkoja, tämmöistä lämpimän veden mestaa vielä, että kalat ei ole ihan hauetti on ihan valunut tonne. Siellä on kala! Ei ole valunut tonne ihan matalillaan, ihan irti. Mutta joo, ei ole tosiaan kalat valunut vielä tonne ihan perälle Lahtiin. Ja ne on tässä vähän syvän veden ääressä tällaisia reunoilla monesti tähän aikaan vuodesta. Katsotaan nyt, tää aika hyvin lähti. Saman tien kala merkkasi siitä. Ja ei ollut mikään isomus, että Ihan hauki ja oli kiva, että näyttäytyi kuitenkin siiman päästä. Loi saman tien uskoa tähän paikkaan. Tää on näitä meidän päivän ykköspaikkoja, siellä oli toinen. Äijä kyllä tykitti. Jalko! Tulee tosta oikein, siitä. On mittakala, on. Nippanappa mittari. Se on kosteus, edellisen kalan jäljet. On kyllä vähän hiinää. En mene sanomaan. On se 60. No en tiedä, se on kyllä aika pieni se 60. Oh, helposti. Oho, on 61. On helposti. Helposti ja ilman muuta. Joo. Se oli isompi, minkä mä tossa heti tiputin niin eka, mutta päivän toinen kortti kalaa, tosiasia, 61 senttiä. Sinne vasemmalle jää semmonen, mä en tiedä, onko siinä nyt harvaa heinää, mutta se niinku vasen ylänurkka poukamassa. Oliko? Kato. Nonni. No, mennään, edetään vaan ihan niin hitaasti kuin pystyy. Kala kävi hiukan tökkäsen, veti multa pyrstön kumista. Voi, ei se mitään, vaihdetaan sitä. Hiukan joku muu tilalla. Tää ei mikään hiukan joku muu, mutta piisti. 21. Yllättävää, että tohon väri. Joo. Siellä. Onko hyvä? Onko kortti? On se kortti. Nippana. Ei oo. On. Älä nyt. On. No. Mä otan se tästä suoraan. On se. Silmä on tarkka. Kyllä.
No mulla oli sentti kaksi pielessä. Onko mittakaava? On. Tultiin heittää vähän kaislan reunaa hetkeksi. Heti saatiin yksi kala. Ei ole mikään hirveän iso, mutta tässä kohtaa niin tarvitaan. Todellakin. Kortille vähän täytettä. 6-8. No niin, tommonen spinner peitti Colorado lipoilla. Kyseessä on siis tää Monster Vibein isoin malli. Tää on 65 grammaa. Tää sameenveden kalastus eroaa kirkkaamista paikoista sillä tapaa, että täällä saa käyttää enemmän sitä ärsyvärejä usein. Eli toi Hannu äskenkin kala tuli tämmöisellä Fire Tiger-värisellä spinnerbaitillä. Et väriä saa olla paljon ja mielellään usein myös semmosia viehitä, mitkä puskee paljon vettä tai mistä kuuluu paljon ääntä. Et ne kalat huomaa, että ne ei niinku silmillä havaitse sitä viehettä niin kaukaa kuin kirkkaamassa vedessä. Mikä sitten tarkoittaa sitä, että sen vieheen pitää kuulua ja tuntua sille hauelle. Vuodon paikkavalinta tuntuu toimivan. Syönti on päällä ja veneeseen nousee haukia, mutta suurin osa niistä ei ylitä 60 sentin alamittaa. Mikähän sitä on ruopannut aikaisemmin? Se on käynyt kuulossa. Hyvä huolella. Ei tääkään ole taas 56 senttiä. Niin taitaa olla. Terävä 56 senttiä. Oi! No, nyt on vähän painava. Komeet. Oi jumala. Oho, oikein jumputtaa. Meinaa mennä tuonne vitaan sen lukelta. Todi, iso päine, aika laaja. Joo. Hauki 76 senttiä. Noni. Ois tarkka silmä veitti. Noni. Valistun. 79. Sieltä se tuli joo, mutta katsotaan, tuossa on vielä hiukan matkaa reunaa jäljellä, niin heitetään siitä vielä muutama nopea. Avun veneessä noudataan tarkoin harkittua kalastustaktiikkaa. Jani kampaa kaisilkon laitaa ja Leo heittää B-sektoria. Huomatkaa Avun rauhallisempi uittotyyli verrattuna Westiniin, joka kelaa vieheitä huomattavasti nopeammalla temmolla. Mä tuon aika hitaasti ja aika syvältä. Joo, on tossa varmaan jotain metriä puolta tossa niinku. Se on hyvä merkki, jos ei tästä ala tää nappulaa tulee. Eli siitä, että iso on parkissa. Eli jopa tosi iso, jos se ei niinku mitään kuulu, niin se on kyllä sen merkki, että tässä on joku merkki. No niin. Hyvä Leo. Ei oo mikään. No mutta se on hyvä kala. Tähän väliin. Hyvä. Nätit pyörteet vai? Joo. Ja tulee syvältä sivulta. Tää on ihan nätti. Ei oo 80. No mut se on hieno. Katsottiin tuohon anturikeppiin. Joo, se on hieno kala. Hyvä. Mihin oot? Pulse. Eiku mikä? Siis tuohon beast. On. Hyvä korttikala. Yes. Hei. Yes. Laavamotoro. Kyllä se on kova, Ai jeesaa sua, koitetaan olla kolistelematta, niin ollaan ennen. Mennään tuon toisen. Anna vapa. No niin. Hieno kala. Tosi jukki. Tukeva sille. On hieno. Pike Mastersin ensimmäisellä tuotokaudellahan me oltiin jo kalassa täällä pareisilla. Ja se oli erittäin hankala päivä. Ja tämä paraisten alue, niin täällähän on paljon pientä haukea ja täältä ajoittain saadaan myös isoja haukia, mutta tuntuu, että se on vain tiettynä ajankohtana, kun niitä tulee. Tällä alueella haasteena on se, että täällä on kilometrikaupalla tällaista hyvännäköistä kaislikkoa ja se on aika vaikea valita, että mihin kohtaan menee kalaa. No jos se kalastat tämmöistä kilometrikaislikkoa, jossain kohtaa muuttuu ihan täysin kaislikon väri tai siinä jotain erilaista kasvillisuutta, niin jostain syystä, niin ne kohat yleensä kerää sitten se petokala enemmän. Tässä on tosiaan tämmöinen pitkä sisäkaisilkkoränni, missä on kaikkialla kaisilkkoa. Ja mä luulen, että Gator on valinnut tämän paikan sillä näkökulmalla, että tässä on selkeästi tämmöinen vähän leventymä alue. Tässä on
kapea kohta, missä varmasti virtaa vesi, ja sitten tässä on tämmöinen syvempi alue, ja he selkeästi tätä syvän alueen reunoja tässä kalastelee. Daily pläkä, niin kuin nytkin tuossa näkyy, eikä, eli niin kuin tyyntä, ei ole pinta rikki, niin kyllä se kalakin on aika varovainen, että se ei, varsinkin hauki, niin kun se tarvii vähän niitä varjoja tai vitaikkoa, missä pääsee vähän suojaa sitä kautta sitten. No kyllä se on vaan todettu, että hauki on rohkeammalla purulla, kun on vähän tuulta ja pinta on rikki. Mä tuon se siihen. 70-senttinen kala, Schwarzenkerin toinen kala. Näämme pudotetaan tuossa iltapäivän mittaan kortilta, mutta saadaan vähän osvittaa tosiaan, millä reunalla ne kalat on. Millä syvyydellä ne on, mihinkä vieheeseen ne ottaa. Sitten kun ne isot tulee ja päästään ison kalan spotille, niin tiedetään, että meillä on oikeat välineet. Tässä on Schwarzenkerin Queen Kelly. Normaalisti Queen Kelly spinnerbaitissa on yksi Colorado, eli semmoinen pyöreämuotoinen lippa, isompi tuossa yläpuolella ja yksi pieni tuossa alapuolella. Sitten kun mennään, ja se on todella hyvä, siis semmoinen kesäviehe, se antaa tosi paljon värinää sen veden alle, mutta sitten kun mennään vähän kylmemmän veden aikaa, esimerkiksi tämä alkusyksy, niin mä vaihdan. Siinä on hyvin helposti vaihdettavissa, mistä tahansa alan liikkeestä löytyy tällaisia erilaisia lippamuotoja. Tämä on Willow Leaf-lippa, eli tämmöinen vähän pitempi, niin mä tuosta viehen renkaasta mä vaan vaihdan sen tuohon. Ja tämä Willow Leaf-lippa ei anna niin paljon nostetta, eli tämä menee vähän syvemmällä, tämä spinnerbeitti, koska me ei kalasteta minkään ruovikon päällä pintaa pitkin, vaan mä haluan sen menemään sinne ruovikon sekaan, sen pohjakasvuston sekaan. Eli ensinnäkin tämä antaa vähän pienempää vibraatioa, mä pystyn vähän pienemmällä voimalla, eli se ei anna yhtä paljon vastusta, mä pystyn vähän pienemmällä voimalla kelaamaan pitkää päivää. Toinen asia, mitä mä oon tehnyt, niin mä oon painottanut se 10 gramman painolla, että mä saan se edelleen sinne vähän syvempään. Se paino on vapaasti liukuva tossa. Okay, I'm gonna try to change up a little bit, fishing with a swim bait from Shimano. It's the Arma joint. It's a lure developed in Japan, and it has lots of nice techniques in it. You have a flash boost that will attract the fish all the time. So you can see it when you hit it. It like have a like a metal plate inside that are on two springs. So it will in the water when you're making pause, it will flash. So let's see. The temperature in the water has for some day now, it's going down from 14, now it's 12 and a half degrees in the water. And now we have fish. There's another one jumping. Oh yeah, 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 it's a big one. Is it a good one? Could be. Coming on the side. Could be a fish that we need to measure. Yeah. It's close, but we. Yeah, yeah, yeah. Yeah, it's approved. It's a long way. We have it. Yep. Nice! And it's one more inside. Yeah, there was a second pike. On the same McRubber, which is loose now. But continue fishing, I will handle it. 76. 76. What can we say? We have Juha in the boat. He deliver. I'm not sure about that. I think we need some size more, but that was a bit upgrade for the other one. Yeah. It's 5 cents more. The other one was 71. Yes, it was the same McRubber with the same UV hooks as before. So this guy has delivered two fishes. And it really strike on the head. Mulla on tossa käytössä tossa tämmönen Curado DC-200, high gear, eli nopealla välityksellä. Ja vapana mulla on käytössä G-Loomiksen uudet, jotka nyt kun tää tulee pihalle, niin on jo kaupoissa. Mulla on 2-6-unssinen G-Loomis IMX Pro swimbaitti. Tää on oikein hyvä. Tää on 8 jalkaa ja on nyt sit 180 grammaan asti tää unssimäärä. Kela on tosissaan nopealla välityksellä, DC-kela.
itse tykkään käyttää tosi paljon DC-keloja, se vähentää toi digitaalinen jarru, niin vähentää tätä siiman tuollaista lenkittymistä ja kaikkea, kun sen, se on vaan yksinkertaisesti niin helpompi käyttää. Siimana mulla on tässä Power Pro Super Slick V2, jonka käytän 0,32 paksuutta, joka on ihan riittävä hauen kalastukseen. Tosi kiva siima, kestää ihan älyttömästi kaiken näköistä hankausta sun muuta. Eronahan siinä on moneen muihin siimavalmistajien se, että tämä on spektrakuitua, tämä Power Pro siima. Team Schwarzenkerin veneessä tapahtuu. Jani oli pistänyt puolihuolimattoman heiton kaiskun laitaan liikkuvasta veneestä kesken siirtymän. Ja siitä sitten nappasi kiinni kala, jonka Tomi koppasi kyytiin. Venekato, mentiin niin lujaa yhteen runtaan. Näetkö miten nopeena on? Housut on puoli niitä. Hyvä kala oli, siis hyvä kala. Me liikuttiin veneellä aika lujaa tommosen suntin läpi ja vene vielä liikahti siinä vaiheessa, kun mä sain sen kalan, että Team Schwarzenkerin kauden 2023 Pikemastersin ensimmäinen kalan näköinen kala. Toki ne pienetkin on hienoja kaloja, ne on niistä tulevaisuuden ikäluokkaa, mutta tää nyt on varmaan sellainen jo, mikä sitten jää kortille. 86. Tästä me saadaan ne kaksi kalaa tästä varmasti. Niin voidaan. Hyvin voidaan saada. Minkäslaista meillä on täällä? Aika. Ruvataan se vähän isommin, niin mahtuu nyrkki sisään. How is this even possible? What did you do? The hook, you know, went around the fucking... Yeah, because there's a barb. The barb is behind that. Then we have like another... Well, there's a perch following. Oh, you had yeah. Big? No. Oh. But it was a perch. Hmm. Bitch laugh again. Yes, I like them. I think it was weird. Yeah. But I'm a bit on my toes now, so... Of course. You are really on fire. I don't think I'm on fire with 270 fishies, but... Yeah, but... But then I am on fire. Yeah, there's a fish. Small one. Yeah, but I think it's 60. Yeah, it's over 60. It's 65. 65. Mennään kalastaa seuraavaksi toi toinen vastapuolireuna. Siinä tulee varmuudella kalaa. Näinkö meinaa? Joo, tulee. Jos ei tuu, niin saat multa ilmaisen opastetun kalastusreissun paraisille. Westin luottaa samaan alueeseen ja siirtyy Lahden toiselle reunalle. Sameat sisälahdet kannattaa kalastaa huolellisesti. Vieheen on osuttava kalan näkökenttään tarkasti, jotta se aiheuttaisi reaktion. Noin, hyvä. 70. Se on kortin täyttö. Hyvä. Westin Swimillä taas, 12 senttiä. 69 varmaan satolle. Hyvä. Eli tääkin kala tuli nyt samalla Swim 12-sella. Real roach värissä. Voi uittaa vavalla, voi uittaa kelalla. Voi kelata vaan ihan suoranakin. Toimii niin kuin käytännössä millä kelaustahdilla tahansa. Varsinkin näihin vähän vielä niin kuin, ei ihan kylmiin keleihin, niin todella hyvä peli. Ja sitten kun keli jäähtyy kunnolla, niin sen isoveli 15-senttinen swimi rupeaa toimimaan paremmin. Ruoto on siirtynyt askel askeleelta sisemmäksi. Näyttää siltä, että etenevät kohti Lahden sisäpusseja. Tää on niinku ison veden vieressä oleva vähän tämmönen sisäisempi lahti. Kerää aika paljon lahnaa ja kaiken näköistä ruokakalaa, ahventa ja muuta. Täältä saatiin selkeästi niinku tossa harjoituksessa, niin saatiin kyllä selkeästi parhaimmat kalat täältä kyllä. Että, ja muutenkin keskikoko oli tosi hyvää kalalla. Janne nyt jatkaa tuolla jerkillä, niin mä laitan tuosta tuommoisen lahnanmallisen, vähän isomman kumi, tuon Savakäärin 25-senttisen lahnan tähän ja rupean paiskoon sillä.
tuosta. Mulla on tässä käytössä tämmönen Millerotsin Swim Sanity haukivapa. Tällä oikeastaan heittää kaikki mahdolliset, mitä keksii hauelle heittää. Ja siimana mulla on tässä 039 Spider-Viren siimat ja värissä tämmönen Ocean Camo, tämmöset kivat siniset. Ja sillä ainakin tämmöset niinku 150-grammaiset jerkitkin lähtee tuonne horisonttiin aika mukavasti. Kelana tässä setissä on Shimano Curado 300. Tähän mahtuu just tuota paksua siimaa erittäin hyvin ja siinä muutenkin jarruteho löytyy hyvin ja kaikin puoli jämäkkä kela tämmöiseen järjeseen vapaan. Tap! Ei mikään iso kortti paranee. Tulee sille hei 7 senttiä. Jotain semmoista. Pikkuhiljaa. Monster vaikilla. Spinnerbaitikin toi. Hyvä. Kalastetaan nyt tämmöstä kaislainreunaa tuulen alusta ja aika nopealla temmolla spinnerbaitillä yleensä kalastetaan. Niin aika kovaa tasosta kelausta. Ehkä silloin tällöin pieniä semmosia mikrostoppeja. Aika kovaankin kelaukseen kyllä monesti kalat ottaa parhaiten. Etenkin kun vedenlämmöt on vielä suhteellisen korkealla. Apun tiimissä kalastaa Jani Karonen ja Leo Tuomi. Ja Janihan on tunnettu siitä, että aikaisemmin hänen paikkavalinta on keskittynyt just tämmöisen isojen selkien ympärille ja monesti alueisiin, missä on tosi kirkas vesi. Ja nyt siellä onkin kala kiinni ja kuten tähän asti huomattu, niin näistä on löytynyt myös melko hyvin kala abulle. Ihan kurkku. Se Leolla on nyt hyvä kala kiinni. Ei ollutkaan hyvä kala, mutta ilmeisesti ihan itse asiassa mittakala, koska heillä on nyt pari 60 siellä kortilla, niin saattaa tulla muutama sentin parannus tässä näin. Hyvin löi. Hetikö eka heitto pienemmän vai toka? Kumpi se on? Karosen Janin kaverinahan tuossa abun tiimissä kalastaa Leo Tuomi. Ja Leohan on ruodossa töissä, eli tuossa kun me ajettiin paraisille, niin me ajettiin kahdinan liikkeen ohi. Pitkään tänään heittänyt sitä 21 senttistä. Versio tästä kumista ja vaihdoin nyt siihen pikkuveljeen. Sama väri pikkasen pienempänä. Kuten huomaa, niin abu kalastaa tosi lähellä kaislikkoa, eli heidän heitot on enemmän kaislikon suuntaisia kuin suoraan kaislikkoa kohti. Ja mä veikkaan, että syynä on se, että kalat on aika lähellä tätä kaislikkoa, siellä on paljon syöttikalaa ja he haluaa nimenomaan uistinta koko ajan siellä, missä ne kalatkin on. Abun yksi mielenkiintoisimpia uutuuksia on Instant Spinner Bait. Käydäs katsomassa, millainen se on ja kysytään samalla, että onko tämä semmoinen kirkasvetinen alue, mikä heidän pelikirjassa oli, että hän kalastaa tämän päivän. Tämä on ihan mielenkiintoinen uutuus. Tuo pystyy tosi nopeasti, tuossa on tuommoinen päässä tuo klippi, niin vaihtaa kumin. Ja tähän käy periaatteessa mikä uistin vaan, mutta lähinnä näihin shadeihin, niin isoa tai pientä. Tuossa on tuo 42 grammanen pää. Se vie vähän kookkaamaankin kumin tonne syvemmälle. Ja pystyy melkein paikallaan kelaa, että tässä on tosi herkkä uinti tässä lipassa. Hyvä noste, että aika matalassakin pystyy kalastamaan vaikka 42 grammaa painoa. Ja me lähdetään nyt siirtyä tästä seuraavaksi. Lähdetään vaihtaa aluetta. Me käydään heittämässä yksi semmoinen luotopaikka, missä on heinä. Se heinäseinämä. Ja sitten siinä on vieressä, jos meiltä tuntuu siltä, niin aika nätti matala tasainen lahti, missä on 1,5 metristä metriin vettä. Ja jos siellä on kirkas vesi, niin me käydään kokeilemaan vähän pussin perääkin. Mutta mä luulen, että mä jatkan tällä uudessa paikassa. Mä testaan vähän tätä ja vaihtelen kumia tuohon. Se on sen verran nopeaa ja näppärää, mutta nostetaan vehkeet ja lähdetään jatkaa matkaa. Meillä on hyvä kortti. On. Tässä vaiheessa päivää.
todettiin, että nekin tapahtumat, mitä on ollut, niin ne on ollut niin tuulen puolen penkassa. Penkassa, kun on aika tyyni päivä. Ja nyt me reikataan tällaista niin kaislikon reunaa. Ja siinä on tuollaisia pussukoita, niin ne on kyllä yleensä sellaiset, että mitkä kannattaa heittää. Siis kaislikkoon, kun tulee pieniä pussukoita, niin ne, koska ne on yleensä semmoisia hyviä kalanpesiä. Mutta nyt kun me päästään tämä lahdukka tästä vähän aukeaa ja jos siinä on sitä pohjakasvillisuutta, niin siitä kyllä heitetään siitä ihan keskustaan. Westin avaa pelikirjaansa ja kertoo, minkälaisilla taktiikoilla he kalastavat kaisun reunaa. Joko voi tehdä niin, että liikkuu niin kuin me nyt tehdään tosin aika hitaasti ja heittää sitten aina. Niin kuin toinen heittää seuraava edellä aina, että mennään sillä vuorotellen vähän eteenpäin muutaman metrin välein. Saattaa toimia välillä, varsinkin jos kala on aktiivista, jos on sellainen paikka, missä tietää, että siinä ei välttämättä hirveän paljon kalaa ole, tai haetaan vaan niitä aktiivisimpia kaloja. Mutta sitten toinen tapa on jäädä hinkkaamaan, niin kuin me tehtiin tuossa alussa tuossa keskellä lahtea. Sitten laitetaan veneankkuri ja heitetään aika kauan samoja paikkoja. Välttämättä ne hauet, mitkä siinä on, niin ei ole mitään taettaa, ne ottaa ensimmäisellä, toisella tai edes viidellä heitolla. Ne voi ärsyyntyä ottamaan sitten hetken päästä vasta vähän viehevaihtoa ja väriä ja niin poispäin. Eri uittotekniikoita, niin se saattaa lyödä yllättävän monenkin tai pitkänkin kalastamisajan jälkeen se kalas. Se on sitten vähän taktikointia, että miten lähtee kalastamaan millaisiakin paikkoja. Aika herkästi itse lähde, mitä sä sanot Hannu siitä, että näitä kaislan reunoja lähtee helpommin kalastaa ehkä sillä, että liikkuu. Ja sitten jos tulee tapahtumia, niin ehkä laitetaan ankkuriin. Sitten ankkuriin. Joo. Silloin kun liikkuu, niin mun mielestä niin kun silti on aina tärkeää kalastaa suht tarkasti, että ei niin kun jää kattamatta tavallaan yhtään vesialuetta viehellä. Jos niin kun liikkumalla kalastaa, niin aika hitaasti sillä tykkään itse mennä. Ja aika monta kertaa se on todistettu, että se hauki ottaa, vaikka kaveri on heittänyt tai kaksi kaveri on heittänyt samaan paikkaan, se kolmas heittää siihen, niin se kala ottaa siihen. No niin, hyvä Maiki. Hyvä Maiki. Tarkoitko se vaan kova tärppi? Eikö on se nyt vähän hyvä parempi? Hyvä potkuto. Pohjaa. On hyvä kala. 90. Yes. Siinä. Hyvä Maiki. No niin. Nyt ruvetaan puhua. Yes. Hyvä. Sama paikka, mitä heitettiin aamulla pitkään, varmaan tunnin verran. Op. Oho. Varmaan tunnin verran heitettiin tätä paikkaa ja nyt tultiin uudestaan samalla paikalla, heitettiin vähän eri kulmasta. Se on välillä tosi tärkeää se, että niinku vaihtaa sitä heittokulmaa. Ja nyt saatiin semmonen kala kyytiin, mitä tuossa aamulla oli tarjolla, mutta silloin irtos. Nyt on kyllä 90 ihan varmasti. On kyllä. 12 senttinen swimmi. Taas. Aika tulessa on tällä hetkellä. Kyllä. On se 98. Ruonakaverit on mennyt kalaan tommoseen ihan sisälle kaislikkoon, tommoseen kaislikon sisäpussiin. Ja siellä on tosi matala vettä, sameita vettä, mutta ilmeisesti sieltä on aika hyvin löytynyt kaloja. Tämä aluehan itsessään on tämmöinen ison selkäveden lähettyä oleva pitkä sisälahti. Tämä on tosi matalaa ja täällä on tosi paljon kalastettavaa. Nyt on kyllä jotain ihan käsittämätöntä meneillään, että tästä ei tule hauke. Ihan matala tuommoinen vitaikko. Se on tää kyä vielä ihan pirustiin. Nyt kun me ollaan hetki tässä seurattu ruodon kalastusta, niin tässä näkyy tosi paljon pikkukalaa pinnassa, pientä salakkaa, varmaan särkikalaa, että syötteen riittää. Ja sieltä itse asiassa näkyykin myös hauet aina välillä ajavan tuota pikkukalaa. Kun katsotaan ilmakuvasta, niin selkeästi huomaa, että tuommoisiin sisäpusseihin saattaa monesti jäädä sellaista selkeästi kirkkaampaa vettä. Että toi kaislikko suodattaa tuon sameen veden ja sinne jää sitä kirkkaampaa vettä ja ne on monesti tosi hyviä kala-alueita. Toi tuli muuten droneen varmaan hienosti. Tuli ihan pirun kaukaa.
lautakala. Oho. Meinaa lähtee väärään suuntaan. Sieltä tuli taas sen samaan salakkasevroon tämmöstä matalasta lahenperästä. Haukki. Olos se sieltä. Komia hauki. Paksu pänäkkä. Hienot tommoset tiikerin räädät siellä. Lasketaan se tosta takas kasvamaan. Ruodon tiimissähän kalastaa Kalle, joka työskentelee Tampereen liikkeessä, ja vastaavasti Janne sitten luotsaa tätä Kaarinan liikettä. Näiden liikkeiden lisäksi Ruodolla on liike Tuusulassa, Kuopiossa ja Oulussa. Eli kaikkiaan 5 Ruodon liikettä löytyy Suomesta. Gator suunnittelee koko alueen vaihtamista 10 minuutin päästä alkavan pakollisen tauon jälkeen. Strategiaa kannattaa tarkentaa yhteispuhelun päätyttyä, jolloin kisaajille selviää muiden tiimien tilanne. No, meillä on kyllä ajamista. Pitää melkein nipistää näistä kahdesta pouksusta sitten. On päätöksen aika. Pysyäkö pelikirjan nuoteissa vai muuttaako suunnitelmaa? Mä oon ikinä heittänyt kumpaan, mutta tuohan nyt näyttää hyvä. Se taas syväveden vieressä. Tuonne menee mun mielestä aika syvä. Siinä käy. Aika syvä väylä menee sisään. Kannattaisiko sittenkin jäädä alueelle? Päätöksentekoa lujittaa tuhansien kalastuspäivien kokemus. Teet mulle kikaa ja tartutat. 4 sekkaa. Olkoon kiinni. Thanks. Niin se oli 3 sekkaa. Se oli hyvä suoritus, Ville. Onhan se. Jää komea. Siinä mikä värinen naama. Mä puustin näkään. Joukkueet on kalastanut nyt 4 tunnin ajan. Niin seuraavaksi mitään ryhmäpuhelu ja kilpailijat kuulee toistensa tulokset. 312 yhteismittaa, suurin kala 92. Kalevalla 351 on yhteismitta, Team Abulla 89. Suurin on 89. 394 senttiä ja isoin kala 98 senttiä. Meillä oli 79 senttiä isoin ja 286 iso yhteistulos. 357, suurin kala 86. Suurin kala 76, yhteismitta 212. Hinkataan nämä nyt silleen kohtuu tarkasti ja katsotaan jos jää aikaa. Niin kuin lähinnä just se, että kannattaako näitä hinkata. Sulle tuntematon ja myös mulle tuntematon nämä kaksi poukamaa, tai siis nämä kaksi lahte. No, mehän voidaan ajaa tuohon keskustaan. Katsoa sitten, että onko siinä mitään niin kuin ruohonvaihdosta. Jos se on täysin kalio, niin siitä me tiedetään, että se on sama kaisikko meidänkin kuin ennenkin. Se on käytännössä niin, että pois lukien toi yllätysvesti, niin muilla on yksi parempi kala ja muuten samanlaista kala kuin meillä. Ihan odotettavissa olevat tulokset. Kyllä. En tiesi, että vesti kaivaa kyllä isoja kaloja. Joo. Varmasti tietää tarkalleen, missä kalat on. Joo. Kyllä mä uumoilin, että on vaikeeta. Mä tuossa 1,5 tuntia ennen loppuun vähän laskiskelin, että me tiedän, me kalastetaan hyviä paikkoja, todella hyviä paikkoja, niissä pitäisi olla kalaa. Ja että jos se näyttää niin, että muillakin on huonoa, niin me vaan jatketaan tätä meidän hommaa, koska jotain me tehdään oikein. Aina me tehdään oikein. Kato ne. Hyvä näin. Tästä on hyvä jatkaa. Mehän revitään tästä vielä pari metrikasta kyytiä lounaan jälkeen. Se on siinä. Katsotaan. Helppoja merikymppejä. What can we say? Fast boat. Fast boat. Yeah. But we will figure this out. Yeah. Okay, everybody. Next episode, we will do the comeback. Right? Yes. Yes. We will fight. Okay, see you next episode. Jos sä itse innostut kilpakalastamisesta, niin käy katsomassa kalastusliigat.fi. Sieltä löytyy kauden rennoimmat kalastuskilpailut. Ja loppuun vielä yhteenveto tuloksista. Mysteerijoukkue Westinin paikallistuntemus näkyy. 4 tunnin kalastuksen jälkeen heillä on taululla numerot 402 senttiä. Muut joukkueet tulevat paremmuusjärjestyksessä seuraavasti. Schwarzonker 357, Abu 351, Gator 322, Ruoto 286,
ja Shimano 212. Ohjelma jatkuu taas ensi viikolla. Pysy linjoilla.